Joo, eli moikka kaikille, tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt tosiaan mä en ole sen takia kuvannut hetken videoita, koska mun talli oli remontissa ja sitten on tullut nyt aika paljon uusia heppoja ja lähtenyt muita pois. Ja sitten kans on ollut nyt niin huonot säät. Esimerkiksi tänään niin oli päivällä ihan kauhea tuuli, että mä en olisi pystynyt yhtään kuvaamaan tai ratsastamaan, koska tuuli niin paljon, että joo. Ja sit kans päivällä oli semmosia niinku raa'ekuureja ja sitten tuli kans lunta jossain kohtaa ja mun mielestä vettäkin ehkä tuli. Niin mä en sen takia nyt tänään ja sitten eilen en kuvannut videoita, koska eilen oli kyllä ihan hyvä sää, mutta mulla oli eilen niin paljon kaikkea, että mun piti lukea kokeisiin ja silleen, niin nyt mä pystyn kuvaamaan taas videoita. Ja tosiaan tuolla on nyt vielä ihan superhuono sää, tai siis siellä nyt tuulee ihan sairaasti vieläkin, mutta nyt se ei ole niin paha kuin päivällä oli, niin mä pystyin käymään äsken ratsastamassa, niin kuin tästä varmaan huomattikin. Ja tosiaan, joo, no en siitä nyt kuvannut, koska tuolla oli taas kerran niin kauhea tuuli, että tästä videosta olisi tullut tosi huono. Ja tuolla myöskin aika kylmä, niin sitten ei tuolla oikein mun puhelin olisi toiminut. Mutta nyt kuvaan tällaisen iltatalvideon, ja tosiaan kävin äsken hyppäämässä maastoesteitä, ja sitten käytiin Mokan kanssa maastossa. Ja siis jos joku nyt miettii, että kuka Mokka on, niin Mokka tuli tänään tosiaan mun talliin, ja Mokka tuli Mistin tilalle. Ja sitten tuli myös yksi toinen heppa, mutta te näette sen pian. Ja mä kävin Mokan kanssa tosiaan äsken tuolla maastossa ja hyppäämässä maastoesteitä, ja kentällä mentiin alkuverrat, ja Mokka oli tosi hyvä, se ei seikkinyt yhtään, vaikka tuolla on ihan kauheat puuskat. Ja mä pellolta otin vähän videoa ja yhden laukkuvetkä, niin mä voin laittaa tähän videon loppuun, mutta mä otin niistä äänet pois, koska tuli niin paljon, että tästä ei kuulu mitään. Niin sori sitten siitä, mä laitan siihen sitten vaikka jonkun musiikin, mutta joo, mutta nyt otetaan tosiaan ensimmäiseksi Mokalta varusteet pois. Ja tosiaan kello on nyt 8, mutta mä yleensä en tee niinku iltatallia näin myöhään. Eiku siis, mitä mä siltän? Siis näin aikaisin, mutta niinku yleensä mä teen sen tunnin tai 2 myöhemmin. Mutta nyt kun huomenna on koulua, niin mä teen sen nyt jo vähän aikaisemmin, koska mun pitää vielä pariin kokeisiin lukea. Mutta nyt aloitetaan siltä, että otetaan Mokalta varusteet pois. Sillä on tällaiset liilat suitset ja sitten tommoset ohit. Niin nyt mä otan siltä nopeasti noin pois. Mä toivon, että toi tuuli ei kuulu tänne talliin, niin kuin tähän videoon, mutta ei toi tuuli ei nyt kauhean kovin kuulu tänne. Ja tänne ei yleensä kuulu kauheasti, esim. Jos sataa vettä, niin ei tänne kuulu niin hyvin. Ja täällä on myöskin tosi lämmin tälläkin hetkellä, niin mun hyvä pystyy olla täällä. Esim. Että jos yöllä sataa vettä, niin tänne ei tule niin pahasti kosteutta. Ja samoin kylmyys, niin täällä on aika lämmin tälläkin hetkellä. Mutta nyt mä tosiaan otin Mokalta ne varusteet pois, ja sillä nyt ei ole riimua päässä, jos ihmettelette, koska mä en ole vielä löytänyt Mokalle riimua. Mutta nyt mä nopeasti harjaan Mokan, ja sitten vielä sen karsinan, niin laitan sille loimen varmuuden vuoksi. Vaikka no hepat pärjäs täällä ilman loimeakin, mutta mä yleensä laitan niin esim. Joillain hepoilla on nyt toppa ja fliisiloimet, ihan vaan sen takia, että öisin kun on muutenkin kylmempi ja jos päivällä on kylmä, niin sitten tännekin tulee kylmempi, niin sitten laitan hepoille loimet päälle. Tosiaan joudun tässä käyttää saumaa, vaikka täällä on tosi valosaa, mutta tässä mun tallissa on tosi huono valaistus, niin täällä joutuu videoiden, niinku, jos kuvaa videoita, niin joutuu käyttää niinku, saumaa. Täällä ei nyt kauheasti ole loimia, koska hepoilla on loimia päällä, niin mun pitää nyt etsiä täältä joku loimi Mokalle, koska sillä ei tosiaan vielä siis oo. Niin mä ajattelen ehkä tätä, niin mä otan tän, kun sitä ei oikeesti ole niin paksu, niin otan tää. Nyt tosiaan Mokkakin pääsi tonne omaan karsinaan ja nyt mä voisin käydä näiden heppojen estelykierroksen läpi, niin te taas tiedätte mitä heppoja mulla tällä hetkellä asuu. On tosiaan tullut tämmöset verhot, mutta tässä asuu Sumu, niin kuin se on aina asunut tässä, niin Sumun karsina on aina tässä. Sitten tässä isossa on Dora, koska nykyisin kaikilla on omat karsinat, paitsi Mokalla ja yhdellä muulla hepolla. Ja tässä sitten on näiden kahden karsina, ja tää tässä on tosiaan Nuppu. Ja Nuppu on kanssa mun tallin uusin heppo, joka nämä molemmat tuli siis tänään. Ja Nuppu on kanssa mun tallissa uusi. Ja sitten on Mokka, jonka te näittekin tuossa hoitopaikalla jo. Sitten täällä on Tino. Tinolla nyt on 2 loimea, koska mä etsisin sille vielä tämmösen niinku toppaloimen, ja sitten sillä on tuolla alla fliisiloimi. Mutta tänne talliin on siis tullut uudet karsinat, niin tää Tinon karsina on uusi. Ja sitten tuolla Vaakku, niin Vaakunkin karsina on uusi, koska nyt täällä tallissa on enemmän karsinoita. Niin tässä on Tino ja tässä on Vaakku. Sitten tässä on tämmönen käytävä. Ja sitten tässä asuu Tito ja Kiki, ja niin on nyt tämmöset vähän oudommat karsinat, koska mä en löytänyt tommoista hyvää materiaalia enempää. Niin ne on nyt tämmöisissä pienissä karsinoissa, mutta ne pärjää näissä ihan hyvin. Ja tuolla on sitten Kiki, niin ne on näissä karsinoissa. Ja no joo, niin ne selvii näissä tosi hyvin. Niin nää on nyt niillä väliajoista. Niin mä tein jossain kohtaa niillä vielä paremmin, mutta ne on nyt hyvät, koska ne ei tarvii ihan kauhean isoja, kun ne on tosiaan tämmösiä pieniä. Joku Vaakku ja Dora, niin niillä on tarkoituksella vähän isommat, koska ne on vähän isompia. Ja Tinollakin nyt on tommonen karsina, mutta joo, niin sitten nää on tässä kanssa. Mä ehkä teen niin, että noi sieltä tonne ja Dora tulee tähän, koska noita on tosiaan 2, niin sitten ne tarvii vähän isomman. Niin toi ois silleen hyvä, niin sitten Dora tulee tähän. Mä itse asiassa siirrän ne varmaan nytten, ja sen jälkeen teen hepoille noin niitten iltarehut. Joo, eli mä nyt siirsin nää hepat, eli Dora on tossa ja sitten tuolla on Mokka ja Nuppu. Ja niillä on nyt tämmönen heinäverkko, koska muilla ne saa vaan tonne lattialle, tai sitten mun pitäisi tehdä niillekin. Mut nyt tosiaan laitetaan noi rehut, niin mä näytän teille mitä niihin tulee. Ja kaikilla itse asiassa ei oo rehuämpäreitä, mutta pitää katsoa, kun karsinoissa niinku tossa on, niin ne syön sitten niistä. Niin mä varmaan teen silleen, että mä annan niinku eka näille kaikille ja sit mä annan näille lopuille. Tässä on nyt YKK 4 heppaa, niin sitten tossakin on niinku 4 heppaa, niin sitten mä annan eka näille ja sitten noille. Niin mä näytän nyt mitä nämä hepat syö.
Tällä hetkellä mun hepat syö niinku tällaisia ruokia. Ja siis nyt sitä kunnon ruokaa ei oo ollut, koska talvella niinku tänne tulee kaikki rotat ja sellaiset, niin ne ei sen takia ollut talvella ollut semmosia kunnollisia ruokia, mut nyt kesällä niin ne joko mä päätän, että ne ei saa ollenkaan niinku ruokia, tai sitten jos ne saa, niin ne saa niinku jotain suolaa ja tällaista. Ja sit ne saa varmaan pellettiä ja tällaisia just. Niin mun täytyy vaan kattoo, mutta talvella ja vielä tämmöstä niinku keväästä, niin hepat syö tällaista ruuat. Mut sit niinku kesällä ne syö jo vihreätä, sit jotkut syö heinää, kun kaikki ei mene vihreille. Ja sitten jotkut saa rehut tai sitten kaikki saa rehut. Mä en oo vielä päättänyt, koska mä aina katon sille, että niinku, miten vihreätä on tarjolla. Niin joo. Joo, eli nyt mä annan nää hepoille ja nää on nyt vähän ihmeelliset ruuat, mutta nää nyt saa kelvata. Mä nyt tajusin, että mulla onkin vielä 2 kippoa, niin mä annan niihin, niin sitten Tito ja Kiki saa yleensä myöhemmin, niin nyt mä annan nää. Nyt tosiaan kaikilla hepoilla tässä on ruuat ja Vaakku ja Tino sai tommosiin kuppeihin, koska mulla ei enempää ollut noita syvempiä, niin ne sai nyt tommosiin vähän parempiin. Ja Kiki ja Tito saa kohta, kun ne muut on syönyt. Mä voisin sillä aikaa vähän ottaa ton Titon tuohon kentälle, niin mennään sen kanssa vähän taluttelemaan ja sitten varmaan annan sen jälkeen ruuat ja iltaheinät. Ja mä vielä mietin, että annanko mä niinku iltaheinät niinku nytten ja sitten aamulla, vai annanko mä nyt niinku koko yöksi sen verran, että mä en tuu aamulla antamaan. Niin katsotaan sitten sit, mut nyt Tito pääsee tuonne talutukseen, niin se voi varmaan olla vähän herkkä, koska tuolla tuulee niin paljon, mutta otetaan se nyt tuohon kentälle. Eli tosiaan tässä näkyy Titon tämänhetkinen riimojen naru. Titolla on tämmönen perussininen naru ja sitten tällainen nailon ruskea riimu ja sitten tossa on tämmönen nimikyltti. Ja Kikillä on kans tämmönen nailon riimu. Mä tykkään tosi paljon nailon riimuista, koska ne on tämmöset niinku kivat, mut Tinollakin on tosi kiva riimu, kun sillä on niinku tämmönen. Mut nyt otetaan Tito ja sitten mennään kentälle. Nyt tosiaan lähdetään Titon kanssa ja se saa pitää tällaisen fliissiloimen, koska tuolla kumminkin on aika kylmä kun tuulee. Mä otin sen toisen loimen pois tästä päältä, niin nyt lähdetään. Lähdetään sittenkin tänne metsään, koska täällä on tosi kova tuuli. Niin sitten mä ajattelin, että mennään tänne mettään. Ja te saatte nyt tästä jonkun nopeutetun klipin. Tai sitten semmoisen, mihin tulee musiikkia. Koska täällä tuulee niin paljon, että te ette varmaan kuule tästä kauheasti. Niin saatte nyt jonkun nopeutetun klipin, kun mä etitä mennään täällä. Eikä ole tosiaan kauaa, mut joo. Tosiaan nyt päästiin Titon kanssa tuolta maastosta pois. Ja ihan hyvä, ettei menty kentällä, koska se säikkyi aika paljon tuolla maastossakin. Mutta sori kun oikeesti tää laatu on tällainen, mutta koska täällä tallissa on niin pimeä, vaikka näitte äskeisistäkin klipeistä, että tuolla ulkona on ihan valoisaa. Mutta no, ei voi mitään. Ollaan nyt sitten Salaman kanssa. Ja siis Tito säikkyi tosi paljon, siis, mutta se säikkyi vähemmän, mitä mä oletin. Mutta se oli kyllä tosi hyvä silti. Ja no, joo, tuolla on nyt kauhea tuuli, niin ihan hyvä, ettei mennyt ratsastaan. Mutta toivottavasti toi tuuli lakkaisi viikonlopun ajaksi, vaikka viikonloppuna mulla ei itse asiassa ole aikaa lauantaina ratsastaa eikä perjantaina, niin silloin ei tule videoita. Paitsi lauantaina mä kuvaan teille varmaan hevosmessupäivästä My Dayn, eli tässä nyt sneak peekia, mitä on tulossa. Ja sitten perjantaina mä en kuvaa, koska perjantaina mulla on muita juttuja, niin mä en voi tallilla olla.
Ja sitten sunnuntaina tulee varmaan pääsiäisvlogi, niinku talvivlogi. Niin siinä tehdään sitten kaikkia kivaa. Toivon mukaan käydään ratsastamassa. Niin toivotaan, että ei oo tällainen sää. Ja sitten, että ei saada vettä tai mitään, mutta nyt laitetaan Tito karsinaan, laitetaan sinne toinen loimi ja sitten ne saa niitten ruuan. Kiki ja Tito sai niitten ruuat ja niinku syö niitä. Ja älkää kysyä, mitä täällä Titon ruokakupissa on. Siellä on sellaista, kun Tito niinku treenaa niin tosi usein, niin se saa tällaista erilaista Titoa, niinku Tinokin. Ja nyt mä katson, että heillä on kaikki hyvin. Valkulla on hyvin ja Titon tämmönen loimi. Ja tää karsina on varmaan varsin täysin ja kaikki mä mietin, että annanko mä heinää, mutta katsotaan. Yleensä ne saa illaksi heinät, mutta yleensä mä annan heinät sitten vähän myöhemmin. Niin mä ehkä nyt vielä annan niitä. Ja tästä tulee tosi tylsä ja tämmönen, missä mä puhun paljon, niin tämmönen, koska me ei vilkkaisi tuolla ulkona olla. Tänne äsken käytiin tietysti maatissa, mutta ratsastamaan mä en tänään enää mene. Ja voitais varmaan ottaa vielä ehkä joku leppo tänne käsittelyyn. Ja joo. Mut nyt kerätään kaikilta ruokakipot pois, paitsi noille saa jäädä, kun on tämmöset koukut. Näihin pitäisi vielä kehitellä koukut. Tai sitten. Mut kun, ja nää mä otan pois täältä. Niin mietin, että mä ehkä annan vähän myöhemmin heinät, mutta mä en siitä kuvaa, koska mä annan vaan heinät, niin mä en tee niinku mitään muuta. Niin sit mä en siitä kuvaa, mutta joo. Nyt katsotaan vielä mitä tehdään. Ainakin vähän ulkoalueesta pitäisi siivota, mutta siitä mä en nyt kuvaa mitään, koska se on aika tylsää. Tässä. Ja nyt mä otan noilta ne ruokakupit pois ja katsotaan mitä tehdään. Niin. Mä tosiaan nyt keräsin tosta ne ruokakupit pois ja nyt mä ajattelin, että voisin vähän kertoa mun tallista ja niin kun hepoista ja silleen vähän niitä luoteista ja silleen. Mä yritin kuvata hevosten esittelyvideon, mutta siitä ei nyt tullut mitään, koska se oli niin sellainen sekava video. Niin jos haluatte tietää ketä mulla asuu, niin käykää ihmisen Instagramista, yleensä oli Onnen Lumo, niin kurkkaamassa. Siellä näkee kans aika paljon mun kipparipäivittelyitä, niin käykää ihmisen kurkkaa siellä kanssa. Ja no aloitetaan vaan. Ja kello on nyt 8:30 kohta, niin mä oon ollut täällä iltatallissa nyt joku puoli tuntia, niin en oo kovin kauan. Tietty vähän kauemmin on ollut, koska mä kävin tosiaan mukalla ratsastamassa, mutta sitä mä en kuvannut, mutta nyt tän iltatallin teos on mennyt noin puoli tuntia. Eli semmonen aika maksimimäärä, mitä mun yleensä menee. Tietty yleensä kuvaamiseen menee enemmän aikaa, mutta yleensä mä vaan nopeasti otan, niinku, jos mä oon ratsastanut, niin otan varusteet pois, annan ruuat, sit mä menen sisälle, teen parit muut jutut, tuun laittaa hevosille loimet, jos on ollut lämmin sää, vielä silloin kun mä tein iltatallin. Sitten mä annan sama heinät, mutta nyt on sen verran kylmä, että mä laitan nyt jo hevosille loimet. Ja joo, nyt voitais lähteä vaan tälle kierrokselle esittelemään mun tallia. Hän tullaan ovesta, tuossa on ovi. Niin sitten tässä on 2 riimunarua ja hoitopaikka. Tää on vielä tosi huono, pitäis kehitellä tähän joku muu, mutta se on nyt käynyt ihan hyvin. Tää on meidän heinät, ne on tietty vähän oudotuspaikkaa, mutta tää siirtää ne kohta, koska ne ei kuulu tuohon. Ja nyt kun tää oli niin vähän enemmän tilaa. Sitten tässä on harjapakki, sitten raippa. Mulla on kans muita raippoja tuolla yhdessä sellaista laatikossa, mutta toi on käytetty raippa, koska se on semmoinen parhaan raippa. Sitten tässä on sumu, ja sumu on tosiaan ori, ja sumu on suomenhevonen. Mä en nyt enempää kerro, paitsi sumu on 2-vuotias. Ja sumu on sellainen, se on välillä vaikea ratsastaa, mutta se riippuu vähän päivästä, mutta yleensä on kokeneemmilla vähän vaikeampi, mutta sitten niinku muuten hyvä. Ja sumu kanssa saa olla, koska silloin mun on ihan pienempi, niin mä tykkäsin, että mun haluaisin niinku oli tossa, mä en tiedä miksi. Niin sumu kanssa on sitten päätin tollanen, mutta se on hyvä. Ja tuohon voi täältä monesta päätin yksiin, mutta joo, se on nyt siinä. Ja tässä sumulla on niinku, mä tuolla se ruoka, jos mä en ota niitä pois. Tuossa on meidän puoli, niin mä en enää, sit jos on se kiinni, se naru. Sitten tässä on näitten nukun ja nukan, riimunaru, sitten tässä nuku on, tässä on nunkoni, mun mielestä. Ja nukun, onko tämä tullut meille, nukun numma? Ja nyt on semmoinen aika niinku, sellainen, se on semmoinen, kun se on vielä niin pieni, niin se on semmoinen ihan pelleinen, tai silleen, niin voisi sanoa, sillä hassuttelee paljon. Ja mokka, niin mokassa on mitään etsiä tärkeämpää tiedä, mä teen niistä vielä esittelyt mun Instagramin puolelle. Mut mokka on tamma ja joo, mä en nyt mokasta sen enempää tiedä, mun pitää kattoo. Sitten tässä on Dora, ja tosiaan mun mokka on vielä tosi kiltti ja semmonen luottaratsu. Ja sitten tässä on Dora, Dora on tamma, siinä on monta eri rotua. Ja mun mielestä Dora, jos mä en ihan väärin muista, niin olikohan se joku 8 ehkä. Ei mitään, ei muuta kattoo sitten. Jos kiinnostaa, niin käydään kattoo Instagramin puolelta. Ja Dora on ehkä vähän semmonen herkko, mutta se on tosi kiltti. Tässä on se limu ja naru. Täällä on Tino. Tino on ori ja se on... Tino on 17, mutta Tinon rotu, niin mä en taas vielä muista, mutta sekin lukee Instagramissa, niin käy sieltä sitten kurkkaamassa. Joku päivä tämä heppoinen esittely paremmin, mutta joo, tuossa on sen riimunaru. Täällä on Vaakku.
ai niin, mä oon aina kertonut siinä hätätä, mutta siis siinä on tosi laiskapuolinen, mutta sekin on tosi kiltti. Ja Vaakko on estetykki, ja se on siis Eestin hevonen. Ja sitten Vaakko on Ruuna, ja se on tosi kiltti. Ja Vaakon ikäkämmen taas on kerran muista, niin käykää kukaan ihmeessä Instagramissa. Sitten täällä on Tito. Tito on sellainen Netflixin risteytys, ja Tito on Ruuna, ja sitten se on Titon ikää mä en nyt tarkalleen muista. Olikohan se joku, no en tiedä mitään, kun varmaan liian väärin. Mutta toi Tito on tosiaan semmonen jääräpäinen ja se on myöskin välillä tosi haastava, mutta se tykkää esimerkiksi vaikka tää selvitysolle. Ja se on kyllä tosi silti aloittelijoita, mutta sitä ei kauheasti kannata tehdä aloittelijoille. Sitten täällä on Kiki, ja mun mielestä Kiki on viistokas, ja Kiki on tosiaan tamma, ja se on se on puolella mä oon esimerkiksi tällä itsekin, mä en tiedä missä niin, mutta siis Kiki on kiltti, mutta se on vasta niin nuori kanssa, niin se ei oikein osaa vielä mitään, niin se ei oikein kauhean aloittelijoilla, mutta Kiki kohta on. Sitten tässä on ensimmäinen ja Kiki on kiltti. Ja tässä me tehdään tää mitä oli tälleen, nyt sitä sisään, niin joo. Ja nyt mä tiedän näitä juttuja vielä sisälle tuolta ulkoilta. Ja mä en siitä kuvaa, joten joo. Mutta joo. Ja kiitos tosiaan taas kerran, kun katsoit tän videon. Ja toivottavasti pidit tästä, vaikka olikin vähän tylsä. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja ihmeessä seuraa mua, jos et vielä seuraa. Ja mä päivittelen tosi aktiivisesti, jos se on siis uusi täällä. No varmaan aika moni on, koska mä tein tän niinku pari päivää sitten. Ja toivottavasti niinku kertokaa tykkäättekö te tämmöisistä iltatallivideoista. Ja sori kun tää meni nyt tämmöiseksi höpöttelyksi, mutta koska ulkona on niin kuin kylmä ja silleen, niin ei vitti siellä paljon kuvata, niin sitten tää on nyt vähän tämmönen erikoinen video, että tää on vähän tämmönen höpöttelyvideo. Niin toivottavasti tykkäsit ja nähdään ensi videossa. Moikka!